Tervetuloa Headbangers Trailin matkaan ja Kilpisjärvelle. Vähän erilainen reissu tällä kertaa tiedossa, sillä mä oon matkalla pyörällä. Tästä olisi tarkoitus suunnata Tromssaan muutaman mutkan kautta. Tiedossa olisi vuoria, vuonoja, merta, jokia, koskia ja vesiputouksia, ja takaisin tullessa Kilpisjärvellä vielä vähän tuntureita. Mitä muuta sitä ihminen voisi reissulla kaivata? Väsyttää niin paljon, että vaikea keksiä mitään järkevää sanottavaa. Leiri on laitettu pystyyn ja ukko ja tavarat teltassa. Tänään tosi lyhkänen päivä pyörän selässä. Mä polkenut joku 18 kilometriä. Se johtuu ihan siitä, että mä aina ihan kuitti ton yöjunan ja bussin jäljiltä. Tuossa tulee melkein 24 tuntia matkaa tehtyä kotoa siihen pisteeseen, kun saapuu Kilpisjärvelle. Ja sinä aikana niin nukuin junassa ja bussissa yhteensä ehkä 4 tuntia. Ja alkaa olla sen verta lopussa, että parempi vetää turvallisesti ja lyhkäinen päivä tähän. Ja kellokin on kuitenkin jo yli 8. Siispä näin. Tähän nukahdan kosken kohinaan ja huomenna jatketaan matkaa. Huomenna sitten pidempi päivä luvassa ja kaikkea jännittävää edessä. Odotan todella suurella innolla, että mitä Pohjois-Norja tällä kertaa minulle tarjoaa. Hyvää yötä. Huomenta. Vähän on vielä unenpöppöröinen ukkeli. Tossa just puurovettä keittelin. Saa vähän aamupalaa, niin jaksaa polkea. Nukuin ihan älyttömän hyvin, joka on aika harvinaista meikäläiselle. Yleensä ensimmäinen teltassa nukuttu ja on aina ollut tosi levoton, mutta ehkä kertoo jotain siitä, että kuinka väsynyt mä olin eilen. Kyllähän tällaisissa maisemissa kelpaa herätä, vaikka onkin aika vilposa aamu. Eipä siinä vähän ruokaa, niin sitten taas voi lähteä hyvillä mielin eteenpäin. Seuraava välistoppi on Skibotn, ja tuossa välissä taitaa olla yhdet vesiputoukset.
Nyt olisi sitten tauko pidetty Skibotnissa ja aika lähteä taas polkemaan eteenpäin. Pidin tässä lounastauon, söin vähän pizzaa, kävin kaupassa ja ihmettelemässä paikallisen markkinahumua. Tuntuu siltä, että Skibotn on aika vilkas kaupunki näin kesäaikaan. En tiedä, onko talvella samanlainen meininki. Iso leirintäalue, aivan täynnä matkailuautoja ja aikamoinen vilske. Nyt tuntuu hyvältä taas päästä yksin tonne tien päälle ja fiilistelemään näitä upeita maisemia. On tää aivan mieletöntä maisematykitystä ollut koko päivä ja nyt pääsee ajelemaan Jäämeren rantaa pitkin ja ihailemaan lumihuippuisia vuoria ympärillä. Lisää jännittäviä kuvakulmia teltasta. Sarjan osa 2. Täällä on leiriydytty Jäämeren rannalle. Ihan jäätävä tuuli. Löysin onneksi oikein mukavan suojaisan sopen, josta joka tapauksessa näkee merelle ja sen toisella puolella ovat lumihuiput. Ihan mieletöntä. Ja uskomaton päivä. Huhhuh. Vaikka välillä on tosi rankkaa, niin onhan nuo maisemat jotain aivan käsittämätöntä. Jossain vaiheessa elämää tuli käytyä Pohjois-Norjassa tosi paljon, mutta siitä on tosi pitkä aika ja tuntuu tosi hyvältä olla taas täällä. Ihan mieletön. Se on jotenkin jännä, kun tulee Suomen rajan yli Norjaan. Niin kaverini sanoja lainatakseni, se on välittömästi yhtä sormusta herraa. Ihan ihme juttu. Todella kaunis maa. Tänään on sujunut aika hyvin tuo polkeminen muuten, mutta välillä on ollut ihan mieletön vastatuuli. Viimeinen 10 kilometriä oli todella koetteleva. Todella koetteleva. Veti kyllä mehut pois ja sai pitää ihan naurattaa paljon taukoja. Mutta onneksi aikaa on. Mä oon muutenkin suunnitellut tän silleen fiilistelyn kannalta. Mä en yritä polkea mitään hulluja kilometrejä. Tänään olin suurin piirtein 78 kilometriä ja se on mun tämänhetkiselle kunnolle niin aika lailla sellainen maksimi, jotta homma pysyy vielä mukavana.
Pitää vähän katsella, että mihin mä menen huomenna. Nyt lepäilen, annan jalkojen levätä kunnolla, niin huomenna taas jaksaa. Jään kuuntelemaan meren pauhua. Eilen nukahdin kosken kohinaan. Tänään se on jäämeri, joka tuudittaa mut uneen. Hyvää yötä. Huomenta. Vähän aamupalaa ja taas mennään eteenpäin. Eeo. Eeo. Eka kymppi tuli niin, että heilahti. Hyvä meininki. Tervetuloa Svensbyyn. Tällaista ollaan Svensbyyssä. Svensbyn kohdalla pidin tauon ja kroppa alkoi äänestämään sen puolesta, että mitäpäs jos ottaisit poika mökiin ja kävisit vaikka suihkussa ja pesisit hieman vaatteita. Luulen, että se oli ihan hyvä ratkaisu tässä kohden. Keli alkoi olla myös vähän tällainen pikkasen epävakainen, alkoi vähän jännittää se paikka, mihin mä olin menossa yöpymään. Eipä siinä, tämä tekee tähän kohtaan ihan hyvää ja täytyy muistaa, että lomareissullahan tässä ollaan. Huomenta. Hoho, vielä vähän unenpöppäröinen ukkeli, mutta tässä pakkailen loppuun ja sitten hyppään taas pyörän selkään ja sen jälkeen lähdetäänkin aika todella kauniissa ilmassa tai säässä
ihan mielettömän upeata paikkaa kohden. Vähän tällainen pikkukoukku matkaan sen vuoksi, mutta mä lupaan, että se on sen arvoista. Mä oon todella innoissani tästä. Kohta näette. Sinne jäi pyörää ja nyt seuraa yllätysvaellus. Lähdetään kohti vuoria. Aika sanattomaksi vetää. Tää on sarjassamme niitä näkyjä, joita pitää sulatella hetken aikaa kaikessa rauhassa. Siinä se nyt sitten olisi, Blå-isvattnet. Tää on sellainen paikka, mitä mä oon halunnut nähdä todella pitkään. Siitä lähtien, kun näin ekat kuvat tässä joskus, en edes muista koska, mutta Instagramissa taisi tulla vastaan. Silloin se tuntui todella etäiseltä ajatukselta, että voisi joskus seistä tämän paikan äärellä ja fiilistellä ihan paikan päällä, mutta niin vaan tie sitten loppujen lopuksi johti tänne. Mä olisin 4,5 kilometriä tuolta parkkipaikalta. Reitti tänne on jos jonkinmoista kivikkoa. En nyt kattonut kauan mulla siihen meni aikaa, mutta veikkaisin, että varmaan ehkä tunnin verran. On tää kyllä ihan mielettömän upea paikka ja kyllä mä tätä suosittelen todella vahvasti, jos täällä päin satut olemaan tai itse asiassa mä tein tän paikan vuoksi aikamoisen koukkauksen ja sanon, että se on todellakin sen arvoista. Nyt mä fiilistelen vielä hetken tästä mielettömän upeaa paikkaa. Aurinkokin paistaa. Asiat ei voisi olla kovin paljon paremmin. Nyt olisi lounastauko sitten pidetty. Oli alun perin tarkoitus pitää se siinä Blå-isvattnetin alkupisteessä tai sen vaellusreitin alkupisteessä, mutta siinä alkoi olla niin älytön määrä porukkaa, että mä halusin vaan nopeasti pois sieltä, joten polin 5 kilometrin päähän tällaiseen hyvinkin rauhalliseen paikkaan lounastamaan. Eli
muutama vinkki, jos mielit blois Vatnetille. Kannattaa mennä aikaisin aamulla, niin siellä on vielä rauhallista. Sieltä kun tulin takaisinpäin, vaelsin siis sitä reittiä takaisinpäin, niin vastaan tuli ihan älyttömästi porukkaa, siis todella paljon. Siellä on valtava parkkipaikka, joka oli puolillaan maksimissaan, kun mä menin sinne. Ja kun mä tulin takaisin, se oli aivan täynnä. Huhhuh. Joo. Toisena vinkkinä niin kannattaa varustautua kunnon kengillä, koska on se aika kivikko. Pyöräilykengät ei ehkä ole ihan ne parhaat mahdolliset sinne. Mutta olihan se mielettömän upea. Ja nyt meikäläinen lähtee kohti lauttaa. Taas mennään. Niin siinä sitten kävi, että tuli päivää aikaisemmin jo Tromssaan. Tämä on nyt jo toinen päivä Tromssassa. Eilen otin aika rauhakseen. Käppäilin vaan kaupungilla ja söin hyvin. Ja no, tarkoitus oli vaan palautua, mutta eihän sitten tietenkään malttanut vaan olla paikallaan. Aika lyhkäiset pätkät siltä tuli käveltyä, koska alkoi kroppa huutamaan, että nyt ukko lepäämään. Tänään otin tässä muutaman kilometrin pyörälenkin ja tulin käymään tässä Jäämeren rannassa. Olikohan tämä nyt Telegraph Bukta-niminen tämä ranta, jolla kuulemma pidetään myös metalli- ja rock-henkistä festivaalia. Aikamoinen paikka kyllä sille. Joo, tänäänkin aika easy päivä vielä. Ehkä käyn vähän museossa ja sitä rataa. Huomenna aamulla olisi tarkoitus hypätä bussiin ja matkata kohti Kilpisjärveä, jossa sitten jatkuu tämä video päiväretkeilyn merkeissä. Katsotaan mitä keksitään. Haluaisin ainakin kovasti käydä huiputtamassa Saanatunturin. Nähdään siis Kilpisjärvellä.
Olen saapunut Kilpisjärvelle, niin kuin varmaan kuvista huomaa. Tänään ei oikein ajatus leikkaa, joten seuraa vapaamuotoisia ajatuksia ja vapaamuotoista jutustelua reissusta ja ajatuksista, jotka on pyörinyt viime päivinä päässä. Tässä lähdin majoituksesta vähän kävelemään ja fiilistelemään Tjahkaljärveä ja muistelemaan, kun tästä lähdettiin joskus muutama vuosi sitten ruskavaellukseen kohti Haltia. Kyseinen ruskavaellus tosi muuttui aika nopeasti talvivaellukseksi. Oli sekin kyllä aikamoinen reissu. Kannattaa katsoa video siitä, jos et ole vielä nähnyt, löytyy mun kanavalta. Täällä on ihan kiva istuskella ja katsella Erämaan järveä ja Saanatunturia, joka toivon mukaan pääsen huomenna huiputtamaan, jos säät vain sen sallivat. Aika kevyt päivä tänään, koska on veto todella pois. Huomannut sen, että en ole ollut ihan kyllä tarpeeksi hyvässä kunnossa ehkä tähän reissuun sitten kuitenkaan, joka johtuu monesta eri syystä, mutta sen huomaa siitä, että nyt aika monta yötä niin unen laatu on ollut todella heikko ja sitä myöten palautuminen aika surkeata. Se näkyy sitten heikoissa energiatasoissa ja sitä rataa ei vaan virtaa ihan sumussa koko päivä ja kaikki liikunta tuntuu aikamoiselta ponnistelulta. No, eikä siinä pitää ottaa rauhakseen. Tässä oli vähän vaikeampi episodi elämässä, kun asuin sellaisessa paikassa, missä ei saanut nukuttua todella pitkää aikaa. Ongelmia naapureiden kanssa. Silti tämä reissu on ollut yhtä kaikki aivan mahtava. Se on jännä juttu, välillä on sellainen fiilis, kun on lähdössä kotoa, että ei vitsi, en lähde. En jaksa lähteä, en halua lähteä. Miksi mä lähtisin täältä? Mulla on kiva koti. Täällä on lämmin ja ruokaa ja mukava sohva ja striimipalvelut ja sitä rataa. Sitä yrittää keksiä miljonäärisyytä, että minkä takia ei lähtisi, varsinkin kun lähtöpäivänä vielä tuli vettä oikein kunnolla. Sitten kuitenkin joka ikinen kerta, kun pääsee reissuun, kun pääsee poluille tai pyörän päälle, niin muistaa sen, että minkä takia näitä reissuja tehdään. On nämä siis ihan mielettömiä. Pohjois-Norja on todella upea, niin on Pohjois-Suomikin. Mutta kyllä mä oon kaivannut Pohjois-Norjaa ja oli todella upea kokea ensimmäistä kertaa se pyörän selässä. Ihan käsittämättömiä paikkoja, joille yksikään kuva ei tee oikeutta. Jos sulla on ikinä mitenkään mahdollista lähteä käymään kokemassa itse Pohjois-Norja, niin suosittelen todella vahvasti. Mutta oli kyllä aika monessa paikassa aika paljon turistejakin, ja siitä mä en erityisemmin nauti koskaan. Seuraakin vinkkisi, jos aiot käydä Blå-Isvatnetilla, niin kannattaa mennä hyvinkin aamusta. Se oli aikamoinen turistivirta siihen suuntaan, kun mä lähdin sieltä pois. Ehdin onneksi ennen sitä käydä fiilistelemässä paikkaa. Alkoi hieman kyllä keittää siinä, kun joku isompi turistiryhmä tuli vastaan ja luukutti musiikkia matkakaiuttimesta. Henkilökohtaisesti tulen hakemaan luonnostaan rauhaa, en haluaisi kuunnella kenenkään musiikin luukutusta. Pitäisi muistaa aina ottaa muut ihmiset huomioon. Mutta mahtava reissu, oli mukavaa käydä moikkaamassa myös kavereita Tromssassa pari päivää. Ja siinä vähän fiilistellä Tromssaa, sielläkään aikaisemmin ole käynyt. Erittäin mukava ja kaunis kaupunki. Jos liikut siellä päin, niin kannattaa pyörähtää sielläkin ehdottomasti. Mutta nyt mä vähän aikaa fiilistelen tuolla Tjahkaljärveä ja sitten lähden kohti majoitusta ja toivottavasti saisi vihdoinkin kunnon yöunet, niin huomenna jaksaisi oikeasti kavuta tonne Saanatunturille, koska olen ollut hieman huolissani tästä vallitsevasta olotilasta. Muistakaa liikkua, pitäkää itsestänne huolta ja kannattaa kyllä oikeasti treenata ennen tämmöisiä reissuja, koska muuten voi tulla aikamoinen seinä vastaan tai kostautuu juurikin näin, että se palautuminen kestää todella pitkään. Se siitä.
ei suurempia saarnoja enää tässä vaiheessa. Kiitos ja anteeksi. Huomiseen. Hyvää huomenta. Nyt noustaan saanalle. Aivan hyvä. Ravens flight against the dying of the light. Who's calling me home throughout the night? Snowtop peaks, the ever watchful fell. Roaring rivers, the stories they can tell. Oceans ablaze, fields rust and gold. The gods of old, I've been told, their secrets lie in the winds. With blood and fire it begins. Call it wild, I call it home. Call it wild, I call it home. Sleeping giants walk with me. Northbound trails entwine my heart with madness and certain peace. Let my mind soar with ease. Spark has been lit, and it only seems fit till it burns the brightest. When I roam farthest, call it wild, I call it home. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin päättyy tämänkertainen video. Kiitos, että olette taas mukana reissussa ja muistakaa toki käydä heittämässä niitä yläpeukkuja ja kommentteja tuohon alas ja jos ette ole vielä tilannut, niin harkitkaa mun kanavan tilaamista. Meikäläinen lähtee tästä bussilla kohti Rovaniemeä ja sieltä hyppään yöjunaan. Pääsee vihdoin kotiin vähän lepäämään, huoltamaan tavaroita ja saunomaan. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja moi moi!